No niin, morjesta vaan kaikille. No niin, täällä taas. Vähän formulaa pistetään hevosvoimat tulille ja... Juu. Kyllä sinne lämpimiin olosuhteisiin. Juu, no niin. No niin. Täällä ollaan, Joono. No niin. Täällä sitä taas ollaan ja... No niin. Ja täällä sitä ollaan taas. No niin. No niin. No niin, viimeistä viedään. No niin, halojata päivää. Täällä ollaan. Mulle sakko. Tää tyyli, mistä mulle annetaan sakko. Joo, ei. Tämä on sitä dramatiikkaa. Joo, morjes. Joo. Kyllä. Nämä sadekisat on niin rektaalista kuin vaan olla voi. Joo, täällä ei pysty tekemään eroa taaksepäin. Ei pysty. Meitä sai sen ihan turhaan sakoon, niin... Vaikee on tänään ottaa pisteet. No. Tää on niin pitkä veteinen kisa, että tässä näkisinkin torkahtaa. Se on tos. Ja mun on ainakin pakko koittaa vetää ilman parikkopysähdystä, koska se on se saatanan sakko siellä. Mersu kulkee, kun norsu polkee. Ei osannut odottaa. Oma mokaahan se oli. Se oli aika ilman. Se oli aika perseestä. Ja en sanois. Ei oo mulle sakko! Eikä! Mitä helvettiä? Mitä vittua? Kyllä ihan hauskaa on ollut. Paljon tapahtumia. On paljon tapahtumia ollut, mutta... Tuonne vesisateet vituttaa vielä. No ei jää. En mä huomaa. Ei ja toinen sakko! Mistä? Tosta! Joo. Ei tästä tuu kyllä mitään. Ei oo molemmista! Mä tulin ensimmäisen TRS. Vittu on vaikee sanoa. ENS. Mietin, että lähdenkö mä sit ohi vai en. Sit mä en päättänyt lähteä ohi ja sit se oli jo edessä. Aika lailla sataisen kohdalla, sadan metrin merkin kohdalla. Kyllä se näkyy heti. Kyllä se, ja corner kutting! Pikkasen voi ruveta pituttaa kopaa kumpa. Älä helvettiä! Nyt Hamilton johtaa, nyt sä oot 14. Jaha. Ja mitä, mulle tulee yhtäkkiä sininen lippu? Päästä nopeemmin ohi, mä oon viimeis. Niin, meikäläisillä vähän vieraampi data tällä kertaa tarjolla ja... Siis mitä? Siis sano, että niinku yksi pysähdys vielä jäljellä. Jaha. Siis ihan oikeesti 14 kierroksella. Voit kyllä... Siitä varma, että sitä päivää nähdä. Niin mä sanoin sulle aikaisemmin, että mä en tuu täältä kierroksella varikolle. Tuu koko loppukisän aikana kerran. En tule sinne varikolle! Jai! Ei perse! Käski sääpuolelta, ulkopuolelta, joka puolelta. Ei, ja taas pitkäksi. Ei. Oh, come on! Millä ne tulee noin lujaa? Oli kyllä hyvä ajo. Oli ihan jännäkin. Jee. Niin sekin vielä. Eikä se tossa kierrostin myötä sitten pikkasen jo helpotukki. Jos saattaa olla vähän vaikeeta tossa. Kyllä, nyt mennään apinan raivoon. Ensimmäinen osuma. No ja toiselta puolta palaa pois. Ei, nyt lähti siivestä palane! Noni. Ei! Ei! Nytkäset oli! Ei! Noin, siinä oli kumpis. Jep, juu ei kumpikaan. Kummallakaan ei oo kokemusta tästä. Ai! Nyt lopputila. Mennään ohi. Eikä mennä. Nyt mennään ohi. Eikä mennä. Nyt mennään ohi. Eikä mennä. Nyt mennään. Eikä mennä. Nyt mennään ohi. Eikä mennä. Nyt mennään. Eikä mennä, saan ottaa ulkokurvi. Joo, mennään. Nyt mennään ohi. Nyt mennään.
Ei, nyt meni pitkäksi! Se on oikein! Se on oikein! Ei oo, se on väärin! Se on todella oikein! Se on väärin! Et yritä! Todellakin yritän! Ja menen! Jaiklon niin kontisakin. Nyt mennään. Ei mennä. Pikkasen on. Ei. No sekin on yksi mestari. No, no niin, ja tossa toinen. Nyt sitä onnistumista vaaditaan meikäläiseltäkin. Jep. Ja sitä ei tule koska noin. Vittu. Mitä tästä voi sanoa? Täys vitu farsi. Ei! Oho! Oli aika mälli. Vähän nyt kiilas, kun nää korneet. Ei oo tos viimeistä palan. Ei, niin joo, ei. Oi, koko siipi veks. Joo. Kun menee tossa edes. Kupajas. Penalti 2. Vittiks nää kupajassi väistää? Vittis vähän väistää. Wow. Kiitos, kiitos. Thank you. Thank you. Hyvä. Juu, siinä lähti palaan. Kyllä. Hyvä. Oikealta puolella. Kyllä. Tulla vasemmalta. No nyt. Täydennämme toisen. Kiva. Se on vitu jees. Oho, lähetään vääntä. Hyvä! Hyvä! Hello people. Hei hei. Joo, en käsitä kans. Se alku oli kyllä todella outo. Juu, semmonen. Semmonen tämmönen.